They work for the CIA. They're part of the killer elite. James Caan and Robert Duvall in Sam Peckinpah's The Killer Elite. Pretty girls, sportsmen, I get me tapped as a psycho. executives, The CIA gives us 11% of our gross. Seuraavana meidän listalla tosiaan oli sitten tämä 1975 vuoden elokuva The Killer Elite. Tapporyhmä, kyllä. Tapporyhmä, jep. Eli Sam Peckinpah ohjasi sitten United Artistille tämmöisen elokuvan sitten, joka aika tällainen trendikkäästi noudattelee sitten ajan henkeä. Eli tässä oli vähän martial arts-hommaa, ninja-hommaa, vakoiluhommaa, San Francisco-hommaa, eli oli ollut siis Enter the Dragon oli ollut hirveä hitti ja kaikki karate-elokuvat oli ollut hirveitä hittiä. Ja myös niin kuin Dirty Harry sitten oli ollut hirveä hitti. Kyllä, ja tässähän on Dirty Harry 3 käsikirjoittaja Stirling Silliphant on tämän kirjailut myös tämän elokuvan. Höpsöfantti. Joo, tätä mä viimeksi Dirty Harry sekin naureskelta. Se on kyllä jotenkin hassun kuulon nimi, Stirling Silliphant. Mutta ehkä mennään nyt niin kuin aiheeseen. Asiaan. Eli, no niin, olepa hyvä. Joo, tämähän on tosiaan, tää on, niin kuin sanottu, tää on vakoilujännäri ja semmoisella tietynlaisella... Vähän samaan tapaan kuin toi Verinen viikonloppu. Että tosiaan, mutta huomattavasti koherentempi kaikin mahdollisin puolin. Että vaikka ei tääkään nyt ihan flying colorsilla mene, mutta... Ei, tämäkin meni ehkä vähän paikoitellen tähän samaan perisyntiin tosiaan syyllistyi, että siellä puhuvat päät istuvat toimistossa ja siemailevat viskiä ja keskustelevat politiikasta ja kaiken maailman company-hommia ja double crosseista ja muusta vastaavasta. Ja, no kaikilla kunnioituksella, mutta se ei ole hirveän mielenkiintoista. Että tästä tuli mieleen tollain, kun noikin litkii sitä viskiä koko ajan. Niin montakohan viskipaukkua sä voisit juoda tollain, siis tällä työpäivän lomassa niin, että sä pystyt vielä järkevästi agencyä pyörittämään niin siis kun jos sä oot koko ajan siellä, ensimmäinen kun sä tulet toimistolle, sä otat sieltä baarikaapista viski, sä oot autolla, kun sä oot ajanut sinne, sä oot kuski ajaa, mutta sä oot siellä takapenkillä, sulla on siellä baarikaappi sielläkin. Niin mietipä semmoista bossia. Niin, funktionaalinen alkoholisti. Niin, mutta ehkä just sen takia, että tässä Companyn juonessa ei ole kauheasti järkeä, koska ne on kännissä ollut se itse asiassa selittäisi asioita, joo. Ja siis tässähän on nimenomaan tämä premiisi elokuvassa on se, että James Caan ja Robert Duvall, nämähän ovat tosiaan tämmöisiä agencyin huippuagentteja. Ja Mike Roger. Ja George. Jotka onnistuvat kaikessa mahdollisessa, mitä tekevät ja niin edes poispäin, kunnes sitten Out of the Fucking Blue, niin tosiaan Duvall ottaa ja pettää James Caanin ja tosiaan he ovat äärimmäisen hyviä ystäviä ennen tätä olleet ja James Caan on ymmärrettävistä syistä vähän ehkä ihmeissään tästä tapahtuneesta ja jonka jälkeen sitten tosiaan kun James Caan on kuntoutunut tästä. Niin tässä tärkeä pointti on se, että vaikka Robert Duvall pettää James Caanin, niin se ei kuitenkaan halua tappaa sitä, vaikka se olisi ollut varmasti kaikkein järkevin ratkaisu tässä maailmassa, mutta siis se ampuu sitä polveen ja käteen sitten. Polveen ja kyynärpäähän rampauttaa tahallaan sillä tavalla, että Caan joutuisi jäämään vähän niin kuin väkipakkoeläkkeelle ja niin edes poispäin, mutta sitten tulee nämä karate-hommat kehiin ja kaikkien tällaisten itämaisten hommien avulla sitten Caan kuntouttaakin itsensä. Ja eli jalat toimii ja käsi toimii taas. Ja lenkillä käydään ja kurkipotkua tulee. Ja... Itse asiassa se vähän menee, vähän ehkä yllättävän helposti tapahtuu tämä kuntoutumis. Näinpä. Vaikka sille sanotaan, että sun jalka tulee olemaan limp noodle lopun ikään, mutta ei se kyllä ole. Se on 10 minuuttia, niin se on sitten jo ihan lenkillä siinä sitten. Juurikin näin, ja tosiaan tämä sitten agency hoksaa tämän, että Caan ei olekaan vielä pelistä poissa, että mehän voidaan vielä sedästä hyötyä ja tälleen, ja sitten palkkaavat hänet vielä yhdelle tehtävälle, ja
sitten alkaa nämä double crossit ja muut vastaavat petokset ja tämmöiset vuotamaan sieltä läpi. Ja Eli tehtävähän on se, että niin kun on tullut maahan Amerikkaan aasialainen poliitikko. Tämäkin on hyvin vähän häilyvästi selitetty, että niin kun mistä maasta tämä kyseinen poliitikko on. Että annetaan ymmärtää, no siis sitä esittelee Mako. Mako esittää tätä tyyppiä. Eli Mako on tunnettu muun muassa, no vaikka sadoista filmeistä, mutta näin niin kun ehkä kärkifilmejä voisi olla ehkä Conan Barbar ja Die Hard ensimmäinen. Esimerkiksi niin. Niin, mutta se tosiaan tulee sitä Aasiasta ja sitten sitä yrittää jengi tappaa ja Khan pestataan sitä suojelemaan ja sokerina pohjalla tässä Khanin tehtävässä on se, että George on palannut kuvioihin takaisin. Eli nyt Khanilla on sitten mahdollisuus kostaa tällä Georgelle. George toimii tällä kertaa vastapelureiden puolella. Ja tosiaan tässähän on hyvin vahvasti nämä Pekkinpahilaiset teemat läsnä, eli just veljeys, ystävyys ja uskollisuus, kaikki tämmöiset ja vanhat legendat vielä viimeisellä keikalla meininkiä. Ja vähän eläköityminen, vähän samaan tyyliin mitä niin kuin Wild Bunchissa on. Vähänkin. Ja oikeastaan niin kuin kaikissa tätä ennen mitä on tullut Pekkinpahilla, tai siis näitä lännen elokuvia, jos niistä puhutaan, niin niissä on ollut samanlaiset teemat. Ja itse asiassa tämä vähän lainailee mun mielestä niin kuin erilaisia kohtauksia, niin kuin esimerkiksi Wild Bunchista. Niin kuin, siinä on vähän samantyylinen väijytyskohtaus. Kyllä, tässä se tapahtuu Chinatownissa, kun Khan iskujoukkoonsa kanssa käy sieltä tätä poliitikkoa hakemassa, ja Duval on sitten sinne rakennellut tosiaan ansaa heille, ja tästä päästään tosiaan siihen, että tässä elokuvassa on kumminkin ne 2-3 tämmöistä hyvin niin kuin miellyttävää toimintakohtausta. Ei nyt mene ihan sinne hurjan joukon niinku hurraamisaspekteille, mutta semmoista, että oikein katsoo ja viihtyy niiden parissa. Ja on klassiset hidastukset, trademarkit on siellä. Ja Tässähän on se, että siis tämä on PG-elokuva, mitä ei kyllä yhtäkkiä uskoisi. Tämä on kohtalaisen verinen ja tässä näkyy naisten tissejä, näkyy huumeiden käyttöä vastaavaa ja että niin kuin jos tämä nyt tulisi kielenkäyttöä. Tämä olisi nyt ihan varmasti se olisi R-rated-elokuva, jossa nyt uudestaan tarkastaa. Mutta jos tämä vertaa just Pekkinpahin Wild Bunchiin, niin tämä on huomattavasti kevyempi tässä niin kuin graafisen väkivallan osalta. Tämä ei ole niin ilkeämielinen sen kanssa, että vaikka tässäkin on tyyli niin kuin Duval siinä, kun se Khanin pettää siinä alussa ja se murhaa tämän heidän pelastamansa tyypin. Sekin on varmaan onko se joku venäläinen tai joku. Ainakin annetaan ymmärtää, että kun se sanoo, että sä et tiedä, mitä tuntuu elää suljetussa yhteiskunnassa. Niin. Jotakin tämmöistä. Eihän niitä mainita ääneen, mutta vihjaillaan vahvasti. Ja sitäkin tyyppiä sitten Duval, kun ampuu päähän, niin sillä takareilla levahtaa ihan kunnolla. Ihan niin kuin lentää maalipurkista heittämällä meininkiä. Ja nice. PG. Siis 70-luvun PG. Ei paha. Mutta niin kuin sanoit tässä, niin tämä ei ole niin ilkeämielinen. Itse asiassa tämä on huomattavasti niin kuin kevytmielisempi, tai kevytmielinen huono sana, mutta niin kuin se semmoinen huomattavasti letkeämpi elokuva. Joo, rennompi jopa. Tässä vitsaillaan harva se hetki ja mitä omituisimmilla asioilla. Joo, ja siis tässä on niin kuin semmoinen pomminpurkukohtaus. Ai niin, se muuten unohtui mainita, että tässä on Burt Young tuosta Rocky-elokuvista. Kyllä. Niin ja Bo Hopkins näyttelee. Vanha kunnon Bo Hopkins. Kyllä, Crazy Lee. Niin, no kuitenkin Burt Young purkaa pommia taksin alla ja sitten ne antaa sen pommin sinne moottoripyöräpoliisille. Ja nyt sen pitää juosta ja käydä heittämään se tonne niin satama-altaaseen ja tällaisen. Siis tää on kaikki niin kuin played for joke. Ihan täysin, ja myöskin mikä tulee myöhemmin se kohtaus jostain syystä, eli kun Robert Duvall koittaa soittaa sinne agencyin, sitten tämä agencyn pamppu tulee niin kuin puhun sille alaiselle, jonka pitäisi ottaa se puhelu vastaan. Ja mulla on tässä ylimääräistä työtä ja koko ajan se on semmoinen hassuttelujatsi. Ja siis mä en oikein ymmärrä, koska ne kuitenkin tiesi tästä toisistaan, niin kuin, että siis siinä ei ollut mitään salaista, niin miksi ne niin kuin pelleili tällään? Niin. Ja siinä vähän niin kuin johdettiin katsojaa niin kuin turhaan harhaan. Niin kuin. Joo, se, että tässä vaiheessa elokuvaa mehän ei vielä tiedetä, spoilers tietysti. Joo, tässä on paljon spoilereita. Tässä tulee paljon spoileria tässä meidän puheessa tällä kertaa, mutta tässä vaiheessa katsojahan ei siis tiedä vielä sitä, että tämä agency on palkannut sekä Duvalin että Khanin molemmat.
Ja sitten meillä on niin kuin Khanin ja Duvalin pomot siinä periaatteessa keskenänsä. Duval yrittää soittaa sinne ja Duvalin pomo ei voi vastata puheluun, koska se Niin, toinen. Se Khanin pomo on siinä vieressä ja sitten myöhemmin käy ilmi, että tosiaan ne tiesivät näistä touhusta ihan molemmat. Mitä helvettiä? Niin, mitä sitten? Okei, ehkä tämän selittää, että ne on niin myöhemmin se on tajunnut vasta, että jaa, että sä oot palkannut sen, mutta ehkä ehkä tää nyt on vaan tämmönen elokuva, movie magic, että tää nyt vaan pitää hyväksyä tämmönen kohtaus. Joo, kyllä tästä elokuvasta näkee aika selkeästi sen, että tällä kertaa Peckinpah on ollut ihan gun for hire. Joo, just tässä ei ole mitään tämmöistä niin kuin, intohimoa tässä elokuvan tekemisessä tämän filmin kohdalla, että näkee sen, että nyt on menty ihan vaan silleen viskipullo oikeassa kädessä ja vasemmalla kädellä heilteltu, joo tehkää näin, ihan fine. Joo, ja tässähän vaiheessa vissiin alkoi tulee Peckinpahilla vähän kovemmat aineet kuvioihin sitten. Että viimeistään tässä niin, eli huumeongelma alkoi tässä paheneen kyllä. Mies, joka yritti legendaarisesti parantaa alkoholismiaan kokainilla. Joo. Vitu hyvä idea. Hei. Kids, don't try that at home. Niin. Ei ehkä kannata. Joo. Mutta siis ei tää sitä tarkoita, että niinku, tää olisi huono elokuva mun mielestä. Ei yhtään. Siis tää on mun mielestä hyvin rullaava elokuva ja mun mielestä tässä on mielenkiintoinen tää premissi. On. Ehkä niinku, ehkä jopa voisi niinku, tästä voisi ehkä saada hyvän remakein. Sitä otettaisiin vähän niinku tämmönen vähän niinku Rocky Balboa homma siihen, tiedätkö, kun se treenaa itteensä kuntoon niinku siihen ja niinku nimenomaan opettelee karateeta. Mun mielestä hieno idea. Mutta tässä niinku valitettavasti niinku Peckinpah ei ilmeisesti kauheasti kunnioita martial arts hommia, koska se tulee kyllä kivuliaan selväksi pari kertaa. Koska niinku monesti nämä hahmot mainittelee sen, mitä vittua sen väliä, että mä ammun nämä kaikki tyypit. Ja sitten kun tässä niinku pedataan tätä, että nämä on näitä vitun kovia ninja-taistelijoita, niin lopussa tulee lopputaistelu siellä semmoisessa laivavarikolla sitten, niin siis jopa Burt Young, joka on niin kuin kännissä ja läski. niin, sekin pystyy pistämään ninjojen halkipoikki ja pino ihan ilman mitään aseita. Ihan tosta ja näitä ammutaan sarjatulella ja kaikkea. Niin kuin, siis joo, se koko taistelukohtaus alkaa tietyllä tavalla. Siinä näkee nimenomaan sen keskisormen aika vahvasti. Että ninjat tulee sieltä isona laumana ja Bo Hopkins vaan niitä ne hutsilla matala siihen paikkaan. Että ja vielä naureskelevat siihen päälle, että mitä helvettiä, että mitä nämä niinku yrittää. Mehän ammutaan, niin kun ne tulee päälle. niin. Mutta silti ne vaan tulee. Joo, tässä on kyllä niinku mielenkiintoisia juttuja. Ja siis niinku se, että niinku tämä kulttuurien kohtaaminen kanssa mielenkiintoisesti niinku hoidetaan tässä. Että ilmeisesti tämä aasialainen naisnäyttelijä, joka tässä oli, niin oli Tiana. Se lukee nimeltään pelkkä Tiana. Niin, se oli Sillifantin vaimo. Sen verran luin tuossa, niin siihen aikaan, ja se oli vaatinut se Sillifantti, että sen pitää olla tässä leffassa. Ja se on ihan mahtava se niiden keskustelu siellä Botskilla siinä, kun tää nainen, ne jotenkin tulee tekemään tuttavuutta siihen James Caanille. Joo, ja se sanoo, että se jotenkin keskustelu kääntyy siihen, että hei, muuten, niin että sulla on ollut varmaan paljon naisia. Joo, niin, mutta mä oon neitsyt. Ja sitten siihen James Caan vaan vastaa, että Eipä nyt halua kuulostaa mitenkään tylyltä, mutta mua ei vois vittu vähempää kiinnostaa. Joo. Ja sitten kohtaus leikkaa lady, I really don't give a shit. Ja sitten tulee ristikuva seuraavaan kohtaukseen. Ja sitten myöhemmin James Caan tylyttää sitä samaa naista siinä, kun se on panttivankina siinä ase päässä. Ja sitten niin kuin James Caan sanoo, no niin, shut up. Että mä en halua, että tää kuulostaa miltä Chinese soap opera. Mitä? Niinku, what? Why? Ainoastaan 70-luvulla pystyisi tekemään. Kuvittelen, nykyään tulisi tämmönen elokuva. Niin. Ja siis, kuten sanottu, niin tuokin niinku vaikuttaa just semmoista Peckinpahin keskisormelta. Niin. Että ai sä haluat sun vaimon tähän elokuvaan vai niinku väkipakolla asia kunnossa. Me vähän Kyllä. leikellään näitä sun kirjoittamia kohtauksia. Joo, me keksitään omat replat tähän kyllä. Ihan varmasti, joo. Meillähän kävi tämmönen pieni kämmi tämän Willimin kanssa siinä suhteessa, että Blu-raylla on tosiaan sekä teatteriversio että Director's Cut-versio elokuvasta. Ja
vähän hölmösti silleen se tehty, että toi Director's Cut löytyy extroista. Joo, se on extroista ja siis niin mä sanoin Jerelle, että tää on niin kuin jo toinen kerta, kun mä oon mennyt tähän. Sitten niin kuin, siinä kun filmi alkaa olla loppuun, mä alan katsoa, mitä tässä on extra. Niin joo, version longue, voi vittu se on extrana. Ja ymmärtääkseni siis kaikissa näissä Blu-ray-julkaisuissa on samalla lailla, siis siinä brittijulkaisussa, niin että se on niin kuin extra. Muistakaa sitten se, että niin kuin, vaihtakaa se ekstra. Me edes tiedetä, mitä siinä on. Siis se on 5 minuuttia pidempi, mutta ei se ainakaan väkivaltakohtauksilta. Ei joo, siis se tuli ihan niin kuin konkreettisesti urkittiin tämä elokuvasta, että oliko se nyt väkivaltaa vai ei, mutta tosiaan eksaktisti samat toimintakohtaukset ja vituutta oli vai 6 minuuttia enemmän tai jotain vastaavaa. Eli se on todennäköisesti ihan vain rytmityshommia ja tämmöistä. Ja siis tosiaan mitä otin tuossa nyt vähän selkoa asiasta, niin itseltäni löytyy tää siis britti DVD:nä tuolta niin kuin 20 vuoden takaa ja ilmeisesti Briteissä tämä kyseinen DVD on pelkkä Director's Cut, vaikka sitä ei mainosteta sellaisena. Ja totta puhuakseni, toki 20 vuotta aikaa kun viimeksi sen olen katsonut, niin ei kyllä ole mitään jäänyt mieleen, että mitä siinä olisi ollut erilaista. Eli todennäköisesti hyvin pieniä asioita, rytmityshommia todennäköisesti. Ja tässä nyt kun versiohallinnassa ollaan, niin siis tässähän mulla tää jokseenkin harvinainen suomalainen VHS, niin nyt ihan ulkomuistoista heitän, mutta muistaakseni tätä oli joku minuutin verran leikattu sitten, eli jo huomataan PG-elokuva, mutta Suomessa sitä sitten leikeltiin videolle, totta kai. Mutta joo, siis onhan tässä näitä väkivaltahidastuskohtauksia, ja varmaan tää toisin kuin Wild Bunch elokuvatarkaston mielestä, niin tää on ollut varmaan just sitä roskaa, niin nimenomaan. Että tää on tämmönen vittu ninja, jota ihan paskaa. Nyt leikataan. Taiteellisesti korkea-arvoista. Just näin. Joo, niin, no loppusanat, mitä sä oot mieltä? Loppusanat, että tää on ymmärrettävistä syistä ehkä sieltä Pekin pahin unohdetummasta päästä silleen, että ei tää nyt huono elokuva ole, mutta hyvin kaukana siitä niin kuin herkkupisteestä, missä on Wild Bunchit, Rautaristit, Olkikoirat, muut vastaavat mestariteokset, niin tää menee aika lailla sinne kädenlämpöiselle osastolle, että 2,5-3. Sanoisin itse tähtilöisiä. No joo, okei, en mä ehkä ole noin negatiivinen, koska siis mulla jotenkin on semmonen soft spotti tällä filmillä. Ehkä se on jotenkin tää niinku setup, ehkä se on nämä näyttelijät, koska mä oon suuri James Caan-fani. Jimmy Caan ja Burt Young, Bo Hopkins, ja mun mielestä tässä on paljon hyviä näyttelijöitä, ja jotenkin siis jopa nämä pienienkin hahmojen nämä keskinäiset nyanssit on jotenkin kamalan niin lämpöisen tuntuisia tässä. Niin jotenkin hirveän niin aitoja. Esimerkiksi Burt Young ja Bo Hopkins, nämä pienet hetket, mitä niillä on kesken, niin kun kummakin on vitun kovia jätkiä. Niin jotenkin ne niin lämmittää mun sydäntä. Ja myöskin mä tykkään siitä, että Peckinpahhan on ennen kaikkea tunnettu niin western-ohjaajana. Niin tässä se on niin tehnyt, tää on niitä harvoja sen moderniin aikaan sijoittuvia, niin moderni, se on semmoinen niin toiminta-elokuva. Että mä en ehkä laskisi Veristä viikonloppua, se on thrilleriosasto. Convoy se on erilainen elokuva. Kyllä, että ainoa mikä pääsee niin kuin siinä suhteessa lähelle on Pakotie. Pakotie, niin. Joka on tietysti, no palaamme siihen myöhemmin. Niin. Mutta niin kuin, siis siinähän just niin kuin se tulee, että niin kuin, ei Peckinpahilla niin kauheasti ole tämmöisiä niin kuin contemporary action films. Ei silleen, että kyllä tämä, no siis kertoo aika lailla just siitä, että siitä on myös niin kuin laskettavissa hyvin nopeasti se, että minkä takia tämä on sitten ollut ehkä enemmän semmoinen Gun for Hire-keikka, että kun se ei ole henkilökohtaisesti resonoinut ohjaajaa itseänsä, niin sitten se on menty vähän sillä mentaliteetillä, että no tehdään nyt sitten. Tehdään palkkakeikka ja saadaan vähän lisää nokkakarkkia siitä hyvästä tai jotain, en minä tiedä. Mutta en tiedä mitä on sitten tehty palkkiolla, mutta, niin. Mutta kuitenkin mä oon sitä mieltä, mä oon niin kova jätkä. Mä pistän 4 tähteä. Joo. Sillä mennään tällä kertaa ja hei, katsotaan sitten seuraava kertaa, mitä meillä on Sam Peckinpah pussissa, koska silloinhan on taas tulossa vähän westerniä kyllä. Kyllä, jäämme jännityksellä odottamaan. Näin on. Hei, ei mitään, paina tykkää ja kommentoi, jos tuli jotain asiaa näistä ja nyt katsele seuraavaa videoa sitten tästä jostain ja vietähän oikein mukavaa Peckinpah perjantain jatkoa siellä kotikatsomassa.